Mun nimi on Teemu Syrjälä. Mä oon hyvinvointivalmentaja, blokkaaja, tanssija, isä ja ennen kaikkea mä haluan selvittää, mitä on olla elinvoimainen mies tässä ajassa. Mikäli sulla kiinnostaa myös, pitää kirjaa sulle. Ammutetaanpa tuolta vielä tuo ja sieltä taitaa meille lähteä rullailemaan. Se olisi 2018 edelleen tässä alkutekijöissään ja haastattelut jatkuu ja mä oon tosi fiiliksissään, että meikäläinenkin on aamulla päässyt hyvin hereille ja mulla täällä odottaa iloinen vieras ja siellä hymyilee, joka ei elä aamussa. Missä sä elät, Sini-Maria? Sini-Maria elää iltaa jo. Mä tuun vähän niin kuin tulevaisuudesta tähän tilanteeseen, että mä tiedän, mitenkä tämä päivä, sun päivästä tulee menee. Eli täällä on kello jo 8 illalla. Uudessa Seelannissa olla. Aika hienoa. Kerro mulle, miten tämä päivä tulee menemään. Tämä tulee olemaan ihan huikea päivä, joten voit ihan heittäytyä vaan virtaan messiin. Mahtavaa. Tulee olemaan hyvä päivä. Kuulostaa erittäin hyvältä. Sä oot aika paljon, tai tämä on mun näkemys, korjaa jos on väärässä, mutta mulla on vähän sellainen kuva, että sä oot viime ajat aika paljon ollut maailmalla ja reissäillut, niin ihan siitä olisi tosi kiehtova. Mä tuossa mietin, että miten iso vaikutus on sillä, että missä me ollaan, niin miksi sä reissaat, missä sä olet viime ajat viettänyt ja mikä sulla on siinä se motiivi ollut? Oikeastaan voisi sanoa, että viimeisen ehkä 2 vuotta on ollut enemmän ja vähemmän reppuselässä. Ja mulle motiivi on kyllä ollut niin kuin se, että mä jotenkin rakastan tutkia kaikkia erilaisia kulttuureita ja varsinkin näitä alkuperäiskulttuureita. Ja nyt Uudessa-Seelannissa tutkimuksen alla on maorikulttuurit ja jotenkin ihmisten, niin kuin, mitenkä ihmiset elää eri puolilla palloa ja tavallaan mistä ne on niinku lähtenyt, mikä se on se, niinku, se niiden juuri siellä, että mikä se alkuperäiskulttuuri on ja sitten tietenkin niinku täälläkin on tosi paljon englantilaisia vaikutteita sitten taas, niinku, jos ajatellaan muuta kansaa kuin maoreja, niin mitenkä ne miksaantuu täällä sitten yhteen ja kaikki niiden elämäntavat ja se on tosi mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoista. Mikä sulla on fiilis siihen? Mä itsekin olen tosi kiehtoutunut tuohon alkuperäiskulttuurimeininkiin. Ja yksi semmoinen, ainakin itseä kiehtova teema on ollut se, että siellä on aika vahvasti semmoiset perustekijät ihmisyyteen jotenkin kunnossa. Mikä sulla on ollut nyt tässä, kun olet törmäillyt, niin fiilis siitä, että mitä siellä tehdään ehkä semmoisia asioita, mitkä tuottaa sitä terveyttä ja hyvinvointia, mitä me ehkä tässä sivistyneessä maailmassa ollaan vähän unohdettu. Siis luontoyhteys, tavallaan tosi niin kuin simppelit rutiinit elämässä ja sitten se luontoyhteys. Et mennään niin kuin tosi sinne niin kuin juurille sen elämän kanssa ja tavallaan niin kuin eletään sieltä maasta. Mutta totta kai niin kuin länsimaalaistuminen ja täällä niin kuin näkyy se myös tosi paljon, mutta että huomaa, että niin kuin mauretkin on niin kuin tavallaan menossa takaisin päin sinne tavallaan, että on harhauduttu vähän niin kuin siltä polulta ja sitten huomattu, että itse asiassa se on se alkuperäinen, mistä ollaan lähetty, niin se on oikeasti se tie siihen, että voidaan hyvin ja ollaan onnellisia ja semmoinen perhekeskeisyys ja ruoan kasvattaminen itse ja siellä, niin kuin siinä luonnon kanssa eläminen, että oikeasti ollaan yhteydessä siihen luontoon ja tiedetään, mistä se ruoka tulee ja niin kuin auringon ja kuun kanssa elämistä. Kuulostaa tosi simppeliltä asioilta ja jotenkin tuntuu, että niitähän ne toki onkin kaikessa monimutkaisuudessaan, mutta nämä on myös niitä asioita, mitä ehkä täällä Suomessakin ollaan havahduttu, että ehkä ne juuret on vähän katkenut ja on aika monella kaipuu sinne luontoon ja varmasti just näiden hairahdusten takia niin aletaan huomaamaan, että se ei välttämättä olekaan
ainut tapa elää se, että eristäydytään, vaan ehkä on hyvä myös mennä sitä juuria kohti takaisin. Joo, siis se on jotenkin niin kuin, kun on reissannut sen pari vuotta tässä ja nähnyt montaa eri kulttuuria, niin tavallaan niin kuin ihan globaalisti joka puolella tapahtuva juttu, että niin kuin, tavallaan sieltä, mistä ollaan lähdetty, niin sinne mennään nyt takaisin päin. Ja huomataan, että ehkä se prosessoitu purkkiruoka ei ollutkaan se hyvä juttu. Best thing ever. Joo. Joo. Mikä sulla on? Niin, sano vaan. Tosi siis ihanaa nähdä, että se tapahtuu niin kuin joka puolella. Mm. Tavallaan, että ihmiset herää siihen, että ei tää vielä onnea. Kyllä. Mitkä on sulla sellaisia asioita, mitkä tuosta on? Ainakin kun sua seuraa näin ulkoisesti, ei olla nähty hirveästi tässä kasvotusten, paitsi tanssin äärellä, niin kuin tuossa alussa mainittiinkin, mutta sä näytät aika onnelliselta ja jotenkin semmoiselta ehkä myös suomalaisen näkövinkkelistä poikkeuksellisen onnelliselta. Mitkä sulla on semmoisia asioita, mitkä tuo sitä iloa ja onnea siihen elämään? No, täytyy kyllä sanoa, että niinku tavallaan, että se, että menee niinku itsensäkin sinne juurille, tavallaan, että ottaa sitä niinku omaa aikaa tutkia sitä, että mistä se oikeasti se oma onni koostuu. Että mitkä asiat sun omassa arjessa, mitkä rutiinit oikeasti tukee sitä, että se hymy tulee sinne huulille. Niinku tavallaan, että menee sinne niinku omille juurille, että mikä tekee mut onnelliseksi, ja sitten tavallaan siitä ympäristöstä, missä nyt ikinä onkin, sit, niin löytää ne ihmiset, jotka on samahenkisiä ja on niinku samalla polulla. Mutta tosi semmoiset simppelit rutiinit jotenkin, että ihan siis perus niinku, puhdas vesi, ruoka, ilma. Eli että on luonnossa ja liikkuu, ja yleensäkin liike, että on niin kuin luonnollisessa tilassa, että me ollaan kuitenkin koko ajan liikkeessä, että se on niin kuin meidän luonnollinen tila. Niin tavallaan ihan tuommoiset perusjutut. Ja sitten se, että niin kuin on sitä sosiaalista ympäristöä, siinä niin kuin on ihmisiä, joiden kanssa jakaa niitä ajatuksia, mutta sitten myös on se oma tila, missä saat olla ihan itses kanssa ja oikeasti kuunnella sitä, että mikä mut tekee onnelliseksi. Tosi perusjuttuja. Mm. Ja toi on jotenkin kiehtovaa aina, että ei ne ole mitään maailman ihmeellisimpiä asioita, mutta just se, että ne perusasiat on monesti niitä, mitkä tuo sen valtavan onnellisuuden tunne. Se on jotenkin aina kannustava kuulla kerta toisensa jälkeen. Et ei ne ole hirveän siellä kaukana, vaan on kaikkien saatavilla. Ehkä vaan pikkusia askeleita pitää ottaa niitä kohti sitten. Onko sulla aina ollut itsellä, että se on ollut automaatio, vai onko sä joutunut jotenkin muuttamaan omaa ehkä persoonaa tai käyttäytymistäkin, että sä pääset lähemmäs niitä omia juuria? Siis joo, onhan niinku, musta tuntuu, että mä oon elänyt siis omassa elämässäni monta elämää. Et niinku, on kyllä niinku kaiken tyylistä elämää on kokeiltu ja niinku, tavallaan on hairahduttu polta monet kerrat ja niinku, tavallaan tultu niinku takaisinpäin aina siihen yksinkertaiseen. Että ei se todellakaan ole aina ollut jotenkin niinku selvää. Et niin kun, mut joo, tammikuun 4. päivä täytin 36, että kyllä tässä ne on vuosia harhailtu ja ihmetelty ja niin kun, pikkuhiljaa rupeaa olemaan silleen niin kun, aika hyvin hallussa se, että mikä mut tekee onnelliseksi. Mikä sitten, mitä jotenkin säkin teet työtä ihmisten kanssa, niin miten sä näet, tai itse asiassa ennen kuin mennään sinne, mennään vielä vähän taaksepäin, koska jäi vielä se mietityttämään, että nyt jos miettii, että säkin oot reissussa, sä oot ehkä helpommin pääset luontoon, tai ei voi sanoa helpommin, koska onhan se täällä Suomessakin koko ajan, mutta ehkä se valo ja semmoinen houkuttelevuus siinä luonnossa, varsinkin nyt, kun täälläkin on kylmä ja
pimeä Suomessa, niin ehkä siellä päin maailmaa se on vähän helpompaa, koska siinä on se valo, joka vetää puoleensa. Mutta ehkä se ajatuskela, mikä siinä, tai kysymys, mikä tästä muotoilu on se, että pystyisitkö sä, tai koetko, että pystyisit Suomessakin elämään sellaista elämää, mitä sä tällä hetkellä siellä elät? Vai koetko, että se vaatii ehkä tietynlaisen ympäristön, joka sitten tukee sitä sun fiilistä ja energiaa? Joo, eli silloin kun mä tuun Suomeen tai on ollut Suomessa, niin mä huomaan semmoisen, että mä helposti niin kuin meen semmoisiin vanhoisiin raiteisiin. Eli mun pitää olla tosi paljon valppaampi siellä. Jotenkin niin kuin, että menee semmoiseen tavallaan semmoiseen uomaan, mitä on kiertänyt, minkä on tehnyt itsellensä semmoisen rutiiniuoman. Niin tavallaan niin kuin, kun ympäristö on ihan uusi, niin se on jotenkin niin kuin helpompi luoda kaikkia juttuja, mitä sä et ole aikaisemmin kokeillut, kun sä et niin kuin putoa siihen sun omaan uomaan, minkä sä oot luonut itsellesi vuosien niin kuin saatossa. Niin sinänsä se on kyllä, niin kuin, kun on uusi ympäristö, niin on helpompaa jotenkin niin kuin heittäytyä ja tehdä eri lailla asioita. Ja sitten toi valon määrä, niin siis onhan se nyt, on se tosi haastava ympäristö, kun on pimeätä ja kylmää. Et koska aurinko on kuitenkin meille niin kuin energialähteenä aika iso, niin tavallaan kun Suomessa kun on pimeätä ja kylmää, niin pitäisi mennä vähän niin kuin talviunille. Niin ei se ole todellakaan niin helppoa tavallaan olla se aurinkoinen, kun se luonto ei tue sitä. Et on se haastava ympäristö. Joo, samoja pohdiskeluja tässä itsekin kokenut, että just huomaa sen, että nytkin kun kävi vähän lämpimässä tuossa hetki sitten, niin jännä, miten keho alkaa rentoutua ja avautua. Ja välittömästi, kun tulee tänne ja suoraan hyppää avantoon, niin siihen tulee semmoinen tietynlainen, että nyt on pakko selvitä tässä kylmyydessä. Että se on vähän semmoista kovempaa. En sano, että se on huonompaa, mutta se on erilaista. Niin jotenkin pähkäillyt sitä itsekin tässä, että miten näitä asioita yhdistää tässä maailmassa. Ja miten sä ehkä sanoisit ihmiselle, joka ei kuitenkaan sitten tuu tai lähde talveksi pois, niin miten me täällä Suomessa pystyttäisiin hyödyntämään sitä, että ei välttämättä ehkä siihen pystytä, tai kaikki on mahdollista, pystytään tietenkin, mutta ehkä kaikki ei mene siihen, että koko ajan on sitä aurinkoa. Niin miten sä jotenkin näet tämän talvivaiheen Suomessa? Miten me voitaisiin ehkä elää tähän rytmiin, tai miten me voitaisiin hyödyntää sieltä tulleita ajatuksia tähän hetkeen? No mä näkisin jotenkin, siis onhan se tavallaan se talven niin kuin semmoinen pysähtyneisyys, mikä se on jotenkin niin kuin tosi pysähtynyttä se energia sinänsä, niin tavallaan semmoiseen luomiseen, niin kuin kirjoittamiseen ja niin kuin yleisestikin niin kuin tavallaan luomisprosessiin. Sehän on ihan niin kuin jotenkin tosi mahtava ympäristö. Että niin kuin taiteen ja kaiken luomisen, niin kuin kirjoittamisen, ideoiden ja semmoisten suhteen, sehän on niin kuin ihan mahtava. Mutta se, että toisaalta mehän ollaan ihan mestareita siinä tavallaan, siinä justiinsa, että miten me ratkaistaan niin kuin niitä juttuja, niin kuin mielenrakenteita sun muita, että miten mä selviän näistä päivistä, jos mulla ei ole aurinkoa tai niin kuin on kylmä ja näin. Niin siis ollaanhan me siellä selvitty, niin kuin, tiedätkö, monia vuosia. Meillähän on ihan mielettömät keinot siihen, jos me vaan otetaan ne niin kuin käyttöön. Että tavallaan, että ei anna itsensä välttämättä luisua ihan täysin sinne niin kuin peiton alle nukkuun koko talveksi, vaan että käyttää niitä tavallaan niitä selviytymiskeinoja, mitkä on jo oppinut. Että kyllä se niin kuin, mä jotenkin tuntuu, että mistä mä oon tosi kiitollinen tavallaan siitä oppiprosessista, mitä niin kuin talvet ja kylmät, pimeät talvet on tavallaan niin kuin antanut. Siis mielenhallinnallisesti niin on oppinut ihan hirveästi, että niin kuin mitenkä pystyy nostattaan sen hyvän mielen sieltä, vaikka olisikin kylmä ja pimeä, niin kyllähän me pystytään siihen.
Kyllä, just näin. Ja yksi tosi tärkeä teema, mitä just tuossa alussakin toit, että mitä siellä alkuperäiskulttuureissa ehkä muistetaan paremmin, just tämä perhekeskeisyys, niin ainakin itse fiilistellyt sitä aika paljon, että tosi paljon vaikuttaa myös se, että ei jää sinne omaan luolaan pelkästään yksikseen tai näin poispäin, että ottaa niitä ihmisiä ympärille ja jos ei ne ole siinä, niin sitten tekee vähän efforttia sen eteen, että oikeasti pääsee hyvien, inspiroivien ihmisten luo, että sekään ei tarvitse olla aina semmoista tulella tekemistä ja semmoista vahvaa räjähtävää energiaa, vaan se, että yleensäkin näkee ihmisiä ja siinäkin pääsee rauhoittumaan sitten ihan erillä tavalla. Niin, tavallaan niin kuin se jotenkin se semmoinen sydämellisyys ja perhekeskeisyys niin kuin ystävien kanssa tekeminen, että niin kuin, tavallaan, että ottaa niistä omista luolistansa kaikki ystävät sinne samaan yhteiseen samaan luolaan pesään puuhasteleen, tiedätkö, niin kuin yhdessä juttuja. Että onhan siellä, niin kuin, ja sitten totta kai niin kuin talvi ja lumi ja niin kuin se luonto on ihan mieletön leikkikenttä sitten taas myös niin kuin tavallaan talvella. Että niin kuin, että yhdessä tekeminen on kyllä voimaa. Kyllä. Kyllä. Ja yhdessä säkin teet ihmisten kanssa hommia, niin ja siitä olisi tosi kiehtova kuulla se, että miten sä näet, tai miten sun asiakkaat tai ihmiset, kenen kanssa sä teet töitä, niin mitkä on ehkä semmoisia suurimpia haasteita siellä oman itsensä kanssa painiskelussa? No ehkä se on siellä, mä teen siis työtä niin kuin enimmäkseen naisten kanssa, niin naisten kanssa niin jotenkin musta tuntuu, että se semmoinen niin kuin omaan itsensä uskominen ja sen niin kuin oman voiman löytäminen, joka tapahtuu myöskin sillä, että mennään niin kuin takaisin sinne itseen ja kuunnellaan oikeasti sitä, että mikä mulle tuntuu hyvältä ja niin kuin mikä mua inspiroi ja mitä mä haluan toteuttaa elämässäni. Että tietenkin sitä niin kuin ulkopuolelta tulevaa tavallaan semmoista painetta tulee, että miten pitäisi olla tai mikä näyttäisi hyvältä ja niin kuin semmoista tulee tosi paljon. Mutta että niin kuin, kyllä se on sitä itteensä palaamista ja pysähtymistä ja kuuntelemista, että mikä ihan oikeasti mun sydämessä tuntuu hyvältä. Niin sieltä se kaikki kyllä lähtee. Minkälaisia keinoja sä käytät siihen, että päästään siihen? Koska sekin tuntuu, että se on monille jotenkin ymmärretään ajatuksena, mutta ei ehkä ole mitään työkaluja, mitä ihmettä se tarkoittaa, että pysähdytään ja mennään itsensä. Niin miten sä näet sen ja minkälaisia työkaluja ehkä siihen on? No tosi paljon jotenkin niinku eri tyylisiä meditointikeinoja, on ne sitten aktiivisia tai passiivisia, niin kun, että on se ihan oikeasti pysähtymistä ja istumista ja kuuntelemista, tai sitten niin kun läsnäoloa ja niin kun aktiivisia meditointijuttuja, niin kun esimerkiksi ihan vaan kävely tai joku semmoinen, mikä tuo sut oikeasti läsnä olevaksi sun niin kun omalle keholle ja sille läsnä olevalle hetkelle. Niin semmoisia työkaluja ja sitten tietenkin niin kun asiakkaan mukaan se, miten mä näen helposti tavallaan niitä rakenteita, mitä ihmisillä on, että mihinkä ne on kiinnittyneitä, niin sitten mä kysyn tavallaan oikeita kysymyksiä, mitkä avaa sitten asiakkaalle. Tavallaan tulee semmoisia aha-elämyksiä, että aivan, joo, että totta, että olen ehkä tehnyt tuolla tyylillä ja se ei ole toiminut mulle, että mä voin niinku vaihtaa ja kokeilla jotain muuta. Että tavallaan, niinku, että jos tekee aina samalla tyylillä ja tulos on tämä ja se ei miellytä, niin sitten täytyy tehdä vähän jotain erilaisia ratkaisuja ja kokeilla jotain uutta. Et hyvät kysymykset on myös se työkalu sinne, että se asiakas voi löytää semmoisia vastauksia itsestänsä sitten. Mites toi, mennään tohon hetkeksi, koska toi on niin iso teema, että on olemassa meissä tiettyjä rakenteita ja
ensinnäkin se, että niitä huomaa ja havaitsee, niin siihenkin voi mennä hetki, mutta avaa meille vähän sitä, että mitä sä tarkoitat, mitä ne, voitko antaa ehkä jotain konkreettisia esimerkkejä, että minkälaisia rakenteita meille ehkä muodostuu ja miten ne ehkä, ei välttämättä hallitse, mutta ehkä se ei jollain tavalla elämästä sitä meidän näköistä elämää. Joo. No jotenkin nyt pulpsahti vaan siis niinku esimerkki siitä, että tavallaan niinku, kuinka meillä on semmoisia automaatioita. Että tavallaan automaatiossa tehdään asioita, että kun tulee joku tunne ja sen tunteen seurauksena me ollaan aina toimittu näin. Eli tämmöinen niinku karkea heitto vaikka, että kun tulee vessahätä, niin sä kävelet vessaan ja meet, teet mitä pitää. Mutta niin kuin tavallaan, että ne automaatiot, mitä sä oot rakentanut itsellesi erilaisista tunteista, niin miten sä toimit, niin ne on monesti ihmisille semmoisia, että niitä ei itse näe. Mikä sitten auttaa, kun joku toinen katsoo tavallaan sivusta, että missä kohdissa sä aina toimit samalla tavalla huomaamattas. Niin semmoisia tavallaan rakenteita meillä on paljon. Ja varmaan mullakin on niinku paljon semmoisia, mitä mä en vielä näe. Että niinku, et tavallaan se on aina helpompi toisen ulkopuolisen neutraalin, joka ei ole siinä tunteessa, niin nähdä niitä automaatiotoimintamalleja. Kyllä. Mitkä sulla itsellä on ollut semmoisia, että mitkä on ihan selkeästi sitten parantanut sun elämänlaatua tai jollain tasolla avannut sua ihmisenä enemmän? Mitkä on ollut semmoisia rakenteita, mitkä olet ehkä jossain vaiheessa huomannut, että hei, mä toimin näin, mä en ehkä halua toimia enää näin? Joo. Mitäköhän? No, nyt tulee mieleen ihan siis joku tämmöinen niinku sosiaalinen toimintamalli oli joskus, että jotenkin, että niinku piti olla aina se porukan hauska tai jotenkin niin kuin viihdyttää niin kuin ihmisiä. Ja niin kuin sillä kustannuksella, että vaikka itsellä ei olisikaan ollut kivaa, niin piti niin kuin aina olla jotenkin tosi hauska ja viihdyttää ja miellyttää ihmisiä. Ja sitten kun mä huomasin, että mä itse asiassa onkin persoonana semmoinen, että mä itse asiassa tykkään ehkä mieluummin kuunnella ja katsella. Ja niin kuin nyt se huomaa, niin kuin jos on paljon ihmisiä, niin siis mä nautin ihan äärettömästi siitä, että mä voin vaan istua ja kuunnella ja katsella ja niin kuin vaan nauttia siitä, mitä ihmiset tekee ja puhuu. Mutta että silloin joskus aikaisemmin se oli semmoinen miellyttäminen. Ja että piti olla aina hauska. Ja, niin se on ainakin semmoinen yksi iso juttu, minkä on niinku ajan myötä huomannut ja se on muuttunut. Aivan. Ja sitten toinen, mikä nousee tässä nyt mieleen, niin on esimerkiksi syömisen ruoan suhteen on ollut tosi paljon semmoista niinku tunnesyömistä. Ja nyttemmin on tehnyt paastoja ja vesipaastoja ja kaikkia tämmöisiä kokeiluja ja huomannut tosi paljon, kuinka meillä on niinku ruokailujen suhteen ja ruoan suhteen niin tunteellisia kiinnikkeitä, niin on ollut tosi mahtavaa päästää irti niistä. Ja Ja just tämä kiehtova aspekti, että kun se on niin automaatio ja yleensäkin se, että me ei välttämättä koskaan edes niin kuin kyseenalaisteta sitä, niin me uskotaan siihen tarinaan, että mitä siellä päässä on. Me ajatellaan, että tämä on oikeasti ihan totta, että mä niin kuin olen aina tämmöinen. Se jotenkin, ainakin itsestäsi on tosi kiehtovaa ja jopa huvittavaa, että ne tosi harvoin ne asiat on niin, että ne on totta. Että me ollaan vaan luotu niistä niin vahvoja rakenteita, että me pidetään niitä todena. Mutta se on jotenkin kiehtovaa myös se, että kun siihen tulee toinen ihminen, joka ehkä huomaa, että hei, sulla on tuossa tommoinen malli, joka toistuu aina, niin ehkä silloin voi ottaa sen perspektiivin, että hei, onko tämä oikeasti totta? Ja haluanko mä pitää ennen kaikkea tämän todena myös sitten tulevaisuudessa? Joo, siis se esimerkiksi toi just kun sanoit, että käytit sanaa tarina, niin tavallaan se, mitä tarinaa me kerrotaan niin kuin koko ajan mielessämme, niin kuin minkälainen mä oon, ja tavallaan niin kuin, toistuvissa tilanteissa
kerrotaan itsellemme, että näin mä aina tässä toimin ja niin kuin tällainenhän mä olen, niin tavallaan siis sen tarinanhan voi muuttaa ihan koska vaan ja ruveta kertoa ihan uutta tarinaa. Niin kuin, että se tavallaan, se on vaan todellakin oma kirjoitettu tämmöinen elokuva, mitä pyöritetään niin kuin omasta itsestä siellä pään sisällä, niin se voi niin kuin aina heittää sen kirjoituksen uusiksi ja ruveta kertomaan ihan uutta tarinaa. Ja niin kuin ihan samalla lailla kuin siihen vanhaankin tarinaan, niin voidaan uskoa tähän uuteenkin tarinaan. Just näin, just näin. Ja miksei sitten luotaisi hyviä käsikirjoituksia, joita voidaan Siinpä. Elää sitten todeksi. Se on jotenkin kietoa inspiroivaa. Että niin, meillä on monenlaisia vaihtoehtoja elää tätä todellisuutta ja se on kyllä hienoa myös, että on oikeasti selkeitä työkaluja ihmisiä, jotka vie sitä kohti. Niin hienoa kyllä, että teet noista työtä. Mitkä sulla itsellä on tässä hetkessä semmoisia suuntia, että mitä sä haluaisit lähteä luomaan? Mitä ehkä tämän vuosi tuo tullessa? Sä kyllä äsken sanoit, että se on enemmän läsnäoloinen tämän hetken tila, mutta luotko sä enää sitten sinne tulevaisuuteen mitään, vaan meneekö se sitten, että mitä nyt tässä hetkessä tämä päivä tuokaa? No siis todella läsnäolevasti kyllä mennään, että jotenkin niin kuin en kauhean pitkälle kyllä suunnittele, mutta inspiroidun kyllä tosi helposti, että tavallaan kun on läsnä oleva niin kuin päivässä, niin sitten tavallaan pystyy jotenkin heittäytymään tosi helposti inspiroiviin juttuihin. Ja kyllä niin kuin, siis palavasti sydämestä niin kuin naisten auttaminen ja niin kuin jotenkin se naisten voimaannuttaminen vielä enemmän siihen niin kuin tavallaan, että voi olla naisellinen, pehmeä, mutta sitten myös voimakas ja luoda sitä omaa elämää, niin kyllä se niinku, joo, se saa mut kyllä ihan, tiedäkö, säpinöimään, joo. Mahtavaa. Kyllä edelleenkin mennään kyllä niinku syvemmälle vaan siihen naiseuteen ja niinku jotenkin, musta on niinku niin huikea nähdä siskoja täällä maailmalla ja Suomessa, jota on tässä päässyt auttamaan, kun he niinku löytää sen oman niinku kukoistuksensa ja rupeaa tekemään niitä juttuja, mistä oikeasti nauttii. Ja niinku voi olla se naisellinen, pehmeä, voimakas naisensa, niin jees. Ai, tämä on kyllä niin hyvältä kombolta, että kannatan kyllä ihan täysin. Ja oikeastaan se herättääkin välittömästi kysymykseen, että miten mä miehenä voin tukea naista ja ennen kaikkea tämmöisessä ehkä yleisemmässä kontekstissa, että miten me miehet voidaan tukea naisia siihen kukoistuksen pääsemisessä? Joo, tämä onkin mielenkiintoinen aihe, koska jotenkin on jotenkin se niin kuin se meidän feminiinisyys pääsisi niin kuin siihen kukkaansa, jos siinä vierellä olisi aika semmoinen rakenteellinen, selkeä, maskuliininen mies. Että tavallaan meidän naisten on vaikea olla siellä feminiinisellä puolella ja tavallaan antautua siihen feminiiniseen, pehmeeseen puoleen, jos mieskin on feminiininen. Silloin helposti me ruvetaan ottaan sitä tavallaan sitä maskuliinista ja sitä semmoista niin kuin, vähän semmoista niin kuin johtajan roolia. Niin kuin mä näen niin paljon voimakkaita naisia, jotka ei ole kauhean yhteydessä siihen feminiiniseen puoleen. Ja niin kuin tavallaan niin jotenkin se miehen se semmoinen niin kuin selkeys tavallaan ja se, että seisoo kahdella jalalla vankasti tiedätkö, siellä maassa ja on semmoinen niin kuin luotettava maskuliininen, tietää, että se niin kuin naisena, että sä voit niin kuin hengähtää ja vaan niin kuin tipahtaa siihen pehmeeseen, mutta voimakkaaseen syliin. Mä käytän tosi paljon tämmöistä kuvainnollista kieltä, mutta toivottavasti ymmärrät, mitä tarkoitan, ja toivottavasti muutkin ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Mä ainakin saan erittäin hyvin koppia tästä, ja kuulostaa kyllä hyvin vahvasti myös siltä
ajatukselta, mitä itse näkee. Ja jotenkin myös on itse kokenut sitä, kun ei ole sitä. Eli sitten kun itse on enemmän siinä feminiinisessä, mitä on ehkä nuorempana ollut, niin se on jotenkin huvittava, miten selkeätä se on. Että okei, että jos, ei, niin kuin, jos mä en ole se mies, niin jollainhan se on oltava sitten. Ja yleensä sitten se kumppani joutuu ehkä vähän jopa pakosta siihen, että no voi vittu, hoidetaan homma sitten. Se on kyllä hienoa. Hienosti kuvailit kyllä tämän. Joo. Että itselläkin on ollut semmoinen niin kuin kyllä opettelun kausi sinänsä sen suhteen niin kuin tässä muutaman vuoden aikana, että kuinka vielä niin kuin enemmän antautuu siihen feminiiniseen, kun se on semmoista antautumista ja niin kuin tavallaan semmoiseen, että päästään irti niistä ohjaksista ja tosissaan niin kuin on siinä pehmeydessä ja naiseudessa. Ja antaa sen miehen olla se vahva ja se, joka hoitaa oikeasti ne asiat ja tekee niin kuin enemmän sitä semmoista niin kuin päätöksiä ja niin kuin on se perheenpää, jos näin voisi sanoa. Mm. Mutta että on ollut oppimista vuosi kyllä itselläkin siinä suhteessa, koska olen tosi voimakas nainen, niin tavallaan, että mä osaan oikeasti antaa sille miehelle sen oikeasti luvan olla se maskuliininen, että mä en itse jyrää sitten. Aivan kyllä se on, se on niinku yhteinen leikki se, että niinku kummankin pitää olla läsnä oleva ja huomata sitä, että missä kohtaa itsessänsä niinku on siinä feminiinisellä puolella ja missä kohtaa on maskuliinisella puolella ja olla niin kuin läsnä. Kyllä, kyllä. Ihan mahtava kyllä kuulla. Tämä on erittäin inspiroivaa ja tästä voidaan jatkaa pitemmästikin, mutta me voidaan jatkaa sitten seuraavalla kerralla. Mistä me päästään seuraamaan sua vielä enemmän sitten? No unelma itsestä, naiset. Mä ohjaan sit unelma itsestä sivuille. Siellä mä on aktiivinen. Sitten tietenkin mun oma Instagram ja Facebook on myös semmoinen kanava, mihin mä kyllä laitan kuulumisia. Eli Sini-Maria Linnell löytyy sieltä sitten. Mutta jotenkin tuntuupa tosi hassulta niin kun kertoo jotenkin näitä, että mistä mut löytää. Sut löytää vuorilta vaeltamassa niin. Ja tanssimassa pelloilla todennäköisesti. Joo, enimmäkseen. Mahtavaa, mutta se on pakko heittää näin itse kuitenkin vahvasti karsineena sitä, että mitä seuraa, niin sä oot yksi niistä, ketä mä kuitenkin seuraan tuolla sosiaalisessa mediassa. Ja se on jotenkin semmoinen fressi tuulahdus semmoista, just mitä sanoitkin, että semmoista pehmeyttä ja sitä heittäytymistä ja elämän kanssa jotenkin sitä tanssimista, niin se ei ole ihan itsestään selvää, niin se on varmasti inspiroivaa myös sitä kautta. Totta kai se ei korvaa sitä, mitä ihmisten välillä on sitten ihan sosiaalisesti, kun ollaan lähekkäin ja samassa tilassa, mutta se on hyvä työkalu mun mielestä, ja sä teet hyvin sielläkin sitä inspiroimista. Ennen kaikkea sitä oman elämän elämistä, mikä mun mielestä on kuitenkin sitä suurinta inspiroimista, niin kiitos siitä, ja mahtavaa, että pääsit juttutuokioon tässä. Kiitos. Joo, pakko vielä palata tuohon, että mulle noi somekanavat on kyllä semmoinen, mihinkä mä jaan. Pyrin jakamaan niinku autenttisesti just sitä, mitä mä koen omassa elämässäni. Mm. Että ne tulee kyllä niinku sydämestä, sen takia ne voi niinku tuntuakin joltain. Mm. Et kokemuksia just niinku siitä hetkestä, missä mä oon. Se pitää, sillä tavoin mä voin olla niinku tavallaan siinä somemaailmassa mukana ja tavallaan niinku internetin kanssa tekemisissä, että mä oikeasti pysyn siellä omassa sydämessäni ja jaan sieltä. Ja hyvin jaat. Suuri kiitos tästä ja seuraavaan kertaan ja jatketaan pian. Jatketaan. Moi.